No, hyvää iltaa kaikille, hyvää iltaa. Tässä sitä juon pitkästä aikaa kahvia nyt tässä. Täytyy sanoa, että tämä kissa 385 ja MR-hara 87 lahjoittama tämä kahvi on aika hyvää ton suodatin keittimessä tehtynä. Tää on sitä pannu- ja jauhatuskahvia kyllä, mutta siis tää maistuu aika semmoselle niinku, jotenkin vähän semmoselle niinku kaakao maiselle, jopa semmoselle vähän ehkä niinku makeahkolle ja semmoselle niinku aika hyvälle, että tästä nyt juo vähän kahvia ennen kuin lähden reenailemaan noita lihaksia sitten tonne ulkokuntosalille tonne Kyrkös vuorelle päin tai sinne päin, niin vähän kahvia juoda ennen reeniä, niin pitäisi kyllä sitten reeninkin vähän olla tehokkaampi sitten. Mutta joo, oikein hyvää iltaa kaikille ja palaillaan sitten myöhemmin sitten asiaan. Hei hei, hei hei.